Hei vain pojat, tämä laatu on mahtavaa, koska Samsung, mutta yritetään. Tässä on ihania herkullisia kuivattuja kananpaloja ja mä oon opettanut pojille kierimistä. Ja Jetro osaa sen. Mä pyöritän vaan se sormea, niin se kierii, mutta katsokaa mitä Urpo tämä tekee. Kierirätkö kieri? Kierirätkö kieri? Hyvä poika. Täällä on toinen hilariushiilari. Maistuuko? Kieri. Se ihmettelee, kun mä puhun yksikseen. Tuli tänne. Kakara. Siinä on pussikaappi. Siellä on niin mukavaa olla. Eikö olekin, Raksu? Äläpäs ole noin kusipää. Äläpäs ole noin kusipää. Tämä on Jetro. Rötköpaska. Jetronen. Tuon pois sieltä kaapista jo. Pyörä. Kiiri. Mama, jätät minut hetkeksi yksin, niin olen kaatanut sinun vesilasin ja syönyt valkosuklaat. Kiitos, Rötkö. Sinä sä olet